Kanat homoilee. Homoilu on hyvin harvinaista kaloilla, eikö kanoilla. Kanat homoilee oikeastaan aika usein. Joo, en tiedä sukupuolta, mutta ne homoilevat kuitenkin. Ne on tyhmiä. Idioottikalleja. Nyt ne homoilee aina. Ei kannata homoilkaa. Homoilkaa nopeasti, saatana. Homoilkaa! Mitä? Ne on homoja. Homot homoilee. Lähetys päättyy. Poikki. Isotkin kanat homoilee. Ne on homoja. Me tiedä miten ne on saanut monia, vaikka ne on homoja. Ne homoilee lähtevästi tekomunalla. Eikö niillä onkin muna? Munahin. Ne ei tuli ikinä persettä. Kahden toisen persettä vaikka. Se on ruskea. Tuo kukko on homo. Se homoilee aina kanojen kanssa. Poikki.